LM-saarissa tuli vastaan myös tällainen ilmeisesti ortodoksinen kirkko. Ja kirkko edessä on karjalainen itkijä nainen. Nyt on minun Suomussalmin kierros tehtynä ja sitten lähdetään ajelemaan vähän etelään päin. Saa nähdä, missä on seuraava yöpymispaikka. Sitä ei vielä tiedä. Nyt on Suomussalmen kesäpingoa pelattu. Vielä jäi katseltavaa seuraavalle kerralle kotiseutumuseo ja vartiomuseo. Ja monia ihania polkuja ajettavaksi polkupyörällä.